Mens! Yritän tässä aivan itsekseni. Tuhrata konetta kiinni. Kyllä, saa mennä kyllä tuolta puolelta. Tätä kääntää. No, mutta eihän se kääntynyt tai arvo. Siis tonne. Se mikä kiinni jota. Oho, toi ottaa vähän niinku tyhmästi tuonne. Pirkka. Ei vielä ole tarvinnut edes vasaraa. Eikä päässyt kirosanaakaan. Sehän on niin loppujen lopuksi. Niin kuin voiton puolella. Kun se on tossa roikkumassa. Joo. Yhden vahvistuksen. Oi. Ottaa tuolta se. Minkään vehkeen. Siellä on. Sinne meni. Sitten vaan toisen puolen mutterit. Ei saatana! Mun täytyy... Niin täällä on mun yksi jutsko. Perkele, munhan täytyy vantamotori ottaa uusi yhdintä. Munhan on se tällainen lauhututinki tähän. Missä se entisen koneen lauharikin oli. Tänne vaan. Kiinni. Tää kannen poltteli. Ei sit kannata, että siinä menee jäähdys. Mutta tän, taidan laittaa tänkin. Ottaa yhteys. Vanda motori. Joo. Sitten mun pitää olla tässä näitä pirkkoja. Isompi pirkka tuo ylös. Ai ai. Pienempi tänne ahtaa. Noho, tää nyt on kereillä päällä. No just sopivat. Sitten nailon mutterit. Eli nylokit. No. Mutta eikäs pitäis hoppulla, ei mun tätä tänään pitää, mun pitää lähteä käymään siellä tallilla. Ymmärrättekö? Se on siellä. Mistäs toi yksi pirkka puuttuu? No mä oon ottanut ylimääräisiä. Ne 13 miljoonaa avaimetin lenkit ja hylsät. Ai että! 13 millinen lähtee tosta, hylsää tosta.
naasid. Tän on niin märkisti siinä keskellä. Ei sen tyyppikään. No. Avaimen kiertosuunta väärä. Ai nyt se vasta on väärä. No. No vittu, paljon tää on? Miksi tuolla pultti on perkele 12? Tää! 13-12. Herretti 12. No, entäpä nyt vois mennä sitten vähän parempaan asemaan, asemointiin yhteen. Ja tää on kääntänyt taas. No, kun se ei vaan ole tuolla nailonissa, niin se temppuilee. Eli jäkkää ei toimi. No nyt se meni siinä nailonissa. Pikkusen tehdään tällaisia juttuja sitten. No niin, äkkiä kiinni, vittu osa! Olisikohan hienyt jo 10 kilon voima. Oho. Nyt täytyy kyllä nyt laittaa sitten. Hei, tää on taas 13-13. Tää oli joku erikoispultti, mutta onneksi se löytyi. Meinaan. Sitten katsotaan sitä, että etäräikö tai helpottaa. Ei. Tuohon roikkumaan hyvästä jatkelmus. Jatkelmus, katkelmus. Nyt. Nyt. Pysy. No, tules nyt pois. No. Siinä on nyt moottorin kiinni. Ei tuo tuonne kuulua. Tänne. Ja. Nyt voi syöttää. Tää nyt vaatii lisää kaljaa. Kone on siellä. Seuraavaksi voisi laittaa vaikka paakoputken. Niin hommat jatkuu kerkeen. Morjens.